No, kiva Jasper, että sä löysit jotain Kaitsun kanssa. Olisi ollut kiva olla mukana. Sori, että mä oon kauhean innostunut, mutta mä varmaan kuulostan kauheat välittäjältä, mutta tänään ei ole mikään mun päivä. Ensinnäkin mun mahaan sattuu ihan kamalasti ne päivät. Mä kyllä otin jo yhden särkylääkkeen, mitä se lääkäri määräsi mulle, mutta se ei ole auttanut. Niin, se toinen syy, miksi tää päivä oli huono. No jos mä sitä alan tässä kertoa, niin se kuulostaa kuitenkin tosi pöntöltä. Mä lisään sen myöhemmin blogiin. Oli tässä päivässä kuitenkin jotain hyvää. Mä keksin uuden biisin. Tai no, se on vasta biisin alku. No, se jatko voisi mennä jotenkin silleen, että jotain, että tai sitten, että katso nyt tuleeko tästä mitään. Ai ja sitten noit maailmanparannusvinkkejä. 1. Vahdi sun porukoitas, ettei ne osta sademetsäpuusta tehtyjä huonekaluja tai saunalaiteita. 2. Älä raikuta ulko-ovia auki, varsinkaan näin talvella. Säästyy sähköä. Ja 3. Kulje kaupungista toiseen bussilla tai junalla.